töllöttekö? Menkää helvettiin siitä! Töihin, mars! Nyt on kyllä keksittävä tää uutta. Tämä liiketoiminta käy aivan liian hankalaksi. Sinä ja sinun tyttärsi te herellistätte täällä niin kuin minä olisin joku miljonääri. Naimisiin. Aiko tietysti häipyä täältä. Tyttären pitää olla isälle kuin leipäkyrsä orjalle. Niin sanoo Raamattukin. No jossain kohtaa. Kamala! Minun vaimoni on aivan suunniltaan ja missä ovat tuoli? Ja nyt minä kerron sulle, kuka se Hansikas herra oikein on. Puukkomäk. Puukkomäk? Vai herra Jumala? Hei solttu täällä, tykkinsä päällä, kaapin kärjestä vehariin. Tää taidot pitää päätä pystystä, olla kuin kuuliskaan. Ah, se kuuse veteen kuvastui, kaiken myötä vertaislikussa mui. Minkä sille sitten enää voi? Senkin lujuhlijan, onko sillä kaksi vaimoa? On! Senkin saasta! Kas ihmiselle hyvä työ, te turpin häntä lyö. Jos sais pieksemällä pahan ihmisestä pois. Annatko sinne viinen hirttää minut, myntti Matias? No en tietenkään anna. Päivää!